Mäpä tossa vähän luulajahissa. Jos joku supi sattuis löytymään. Vähän kylmä keli näitä. Mä en täällä kuulu. Vajaa 10 astetta pakkasta, mutta aina kovaa viima käytössä. Liisa, kohta lähet. Joo, yhden kohdan otin vaan mukaan. Joo, laitaas tästä vähän patruunaa ja rullaa valmiin. Ilveksen jälkeen taas. Onne, mennäpä. No niin, tuossa on supin polkussa. Uraavainen pesä on tuossa ihan 10-15 metriä. Eiköhän siellä elukat ole. Täytyypä tuokin reikä tukkia. Tää on semmonen, että tähän ei pääse näkemään tuolta, kun täältä on muita reikiä. Ei tuu tästä pihalle. Joo, siellä elukka liikkuu vielä. Ei jäänyt paikalle. Kuuluu jotain kopinaa tästä. Ihan tässä kuulee. Tässä jossain valmis kansi muistaakseni. Se on se ehkä siinä. Ihan paikallaan se ainakin. Joo, ruvetaan siitä jostain kaivelle. Joo, siinä se on. Varmaan joku vanha kansi tuossa, kun tuonne vähän montullaan. Ruvetaan siitä kaivaa. No joo, siitä se saatiin. Siinä tuli toinen käytävä ensin tuolla vastaan. Niin tulikin tuolla alemmassa kerroksessa. Tuolla oli. Sopii, tuossahan se nyt. No niin joo, ammutaan se siitä ja koira lähti. Varmaan toista johonkin. Lähti lapio eteen perään. Joo. Kuvappas tuolla. Joo, ensimmäinen supi tuli helposti. Ei kauan mennä. On tuo koira, että mä otan sitä toista katsella. Tulee aina pihalla käymään, mutta ei. En oo päästänyt tuota raatoa pöllyttää.
No niin, lähden toista ehtimään nyt. No niin, tule. Tule, tule. Lähden toista kahtelee täältä. Joo, tulin kattoon tässä 100 metrin päässä toinen pesä. Olisiko se toinen supi täällä sitten, mutta ei. Ei täällä ole minkäänlaista elonmerkkiä. Onko se sitten yksi supi? On kyllä se aika monta kertaa koira lähti tää toista hakemaan. Ei vaan löydy. Joo. Ei tiedä varmaan ollut kuin se yksi. Tosi pikkuinen supi. No niin, siinä olisi kantivalaaminen muuta kuin maat päälle, siihen omaiset on nähnyt. No, jäniksen jälkeen tässä vaan vuosi lähtee tuohon. Onko siellä mitään? Onko siellä? Ei taida olla. Jänisvampyyri. Joo, tästä silloin elokuun ensimmäinen päivä yksi mäyrä saatiin tästä. Ajattelin, että olisi supittuu tähän nyt, mutta ei. Ei ole tullut. Joo, tultiin seuraavaan paikkaan etelä. Täällä ei ole kyllä mitään jäniksen ja ketun jälkeen. Sain tässä niitä oli reikiä. No ihan ummessa. Joo, ei muuta kuin seuraavan paikka. Kyllä se on seuraava paikkakin tyhjä. On tuossa tai tällaista. Vähän vaikea hahmottaa tuohon. Syksyllä tuli aukko tuo. Tuosta isoa kuusikkoa tuossa. Kaupunut on tuokin, se täytyy olla tuossa. Ei siinä ole mitään jälkeä. Joo, täytyy vielä käydä yksi paikka vielä tämän jälkeen kattoa. Jos vielä löytyisi sopisi. Joo, aika paljon rupeaa olemaan lunta, niin justiin tuli. Päästiin justiin just hiluksilla tänne. Ei tarvii kävellä niin pitkään tänne, muuten olisi ollut yli 0,5 kilometriä lisää kävelyä. Tästä on joku 600 metriä sinne pesälle vielä, sitten mennään jää yli semmoisen saaren. Mutta joo, on tässä ainakin melkein 0,5 metriä lunta. Kyllä se hyvin tuli tuohon. Vähän mennä tuossa mäessä ja kiinni. Joo, lähdetäänpä katsoa, onko tuolla viimeisessä paikassa. Joo, täällä onkin jäällä hyvä kävellä. Ei ole lunta kuin nelikkaa asti. Joo, ei tai ole täälläkään mitään. Sitä nyt koira vielä voi sellaiset mäyrää kumaan. Sitä on supia ainakaan varmaan. Joo, käytiin vielä yksi paikka tässä samassa saaressa kasvut. En mä löytynyt koko kiveen alun, en mä löytynyt koko kiveen. Ihan semmonen yhtä mehtää. Joo, kyllä se oli tää päivä tässä. Löytyyhän se ihan tuurilla, se oli jo lähdettiin tähän poispäin, että ei sitä löydy. Niin katsotaan mitään jälkeen tuossa yhden kiveen päällä. Niin kettu ollut tuossa pari kertaa makuulla ja sitten tuolla kiveen alkeminen jälkeen. Ei se nyt työtä ei ole. Ei tässä niinku, vai onko tuossa supi jälkeen? Katsotaan. No, kun päästään koira sinne. Tämä on niinku elukalla ihan kuin ei mahtuisi jostain. Mitä sinne? Haukkuu perkele. Onko siellä elukka sitten? Onko se kettu just käynyt? Jos tänä päivällä on saanut lunta, niin se on sama kuussa vähän pyhärmä vaan päältä. On siellä perkele, onko se kettu siellä sitten? No, täytyy ruveta katsoa mikä on tilanne. Joo, tuosta tuli se tuo kettu, tuli kurkka ja tuli pihalle asti, saatana mä rupesin. Ei vaan toimi pyssy, saatana se tulee tuosta. Viime oli ketun suussa tuo piippu ja yritin, ei vittu toimi tuo ase ihan jäässä. Vittu.
Nyt laitoin tuohon takia lämpenemässä tuo pyssy. Se oli tuolla repuussa ja sitten autossa ne lämpenee ja sitten taas lunta tuolla repuussa varmaan se perkele ei toiminut ollenkaan pyssy. Ja lukettu johonkin. Nyt se tietenkin junttaanut tuonne johonkin perälle. No, katsotaan mitä tapahtuu. No niin, saatiin ihan se kettu, se tuli vielä se kurkistelin, sai aseen sulateltua sitä ennen. Ekan kerran tempasin, ei se jäänyt siihen vielä, mutta se jäi sitten ihan tuohon koira tuli perässä, niin jäi siihen haukkuun se. Haukkuun tuohon hyvälle polliin, niin saatiin siitä viime ammuttua koira pois ja ammuttua. Joo. Semmoinen tuli vielä. Joo, tähän kotiin päin, kellokin on 5.